Alkaa niin, että se polvitaittumassa on ylhäällä, mutta se tulee suorana maahan. Että sulla tulee vielä maahan koulussa. Sen jälkeen ei ole itäkään päällä semmoista ihmiselle. Mutta tää on teille paperilla. Onko sitä leikata leikkiä? mulla voi olla seuraavakin leikkiä mitä mä teen. Nyt sä ainakin tiedät, että sun pitää parantaa. Niin tavallaan mä katsoin sulta, kun mä katsoin sitä samaa aluksi, että mitä sä teit tuolla päässä. Eli tavallaan se, että jos sä teet sen pysähdyksen tähän asentoon, niin sä tarvit ottaa sen painon taakse, jotta siitä tulee sulava. Ja sen jälkeen tavallaan ei enää pysähdytä tähän, vaan sitten jos sä otat sen painon taakse, sit se seuraava on sulava käännös. Tekin nyt näette heidän kävely. Se ei ole ihan samalla lailla verrattavissa, toki käännökset on sama, mutta ihan nyt ristiäskeleitä mä lähteen. Ja sit kun tulee käännös, niin ei ne jalat ole kauhean kaukana toisista. Mut se lyhyempi asio rauttaa niin se käännös. Että se selkää lähes korjaa siitä pyötä